pidetään, niin on talakoo, talikko ja talakkuli. Ja kuinka talakossa autetaan niitäkin, kenestä ei tykkää. Sinäkö sä ootkin nyt alkaa tutustumaan ja ystäviä haalimaan, oikein verkostoitumaan? Minä luen sulle verkko, näin. Nykyään edetään aivan toisella tavalla. Uskalletaan tehdä mitä tykätään, on lupa valita kaverinsa ja olla terveesti itsekäs. Sinä sen muuten käyt enemmän kahtomassa sitä teatteria kuin äitis, kuinkahan vaan niin. Vai. Kuule, joskus äitis ja minun nuoruudessa ruvettu toteuttamaan itseämme. Ja haettu samankaltaisia ihmisiä ja riekottu aamuyöhön kanssa soittamassa kitaraa tuolla terassa. Kyllä, ne teki jonkun rakentaa tiet ja talot ja sitten ne kulttuuritalot, mihin pääsee se jälkipolvi sitten viikkaamaan meitä. Vai nautin minä lattiaa lämmin. Voi että minä mieleni pahoitin, kun teidänkin imetettiin lapsiin, missä sattuu. Siis imetettiin mitä? Annettiin pissien kaikkien nähdä kuiskeen. Se on luonnollista. Miten me päästiin tähän vanhaan asiaan? Meillä on imetetty enää vuosiin. Ihmiset, ne on koettanut päästä tuhansien vuosien eroon tästä välittömän tarpeesta niin ulkona takkimisesta ja veriinkostosta. Miten se on tämä imettämisestä? No on erikoista. No, minä tein kerran listaata, missä sitä saa imettä. Minä haluan tulla asiassa vastaan. Tietenkin uimarannalla, kun siellä ollaan muutenkin vähissä kukkissa ja minäkään siellä koskaan. Niin ja tietenkin navetassa, kun sehän on imettämisen paikka. Ja sitten kun on 25 astetta lämmintä, eli Että semmoista rintaruokitusta. Kävitkö sinä niissä testeissä niin kuin rinnilimäärissä? Siellä terveyskeskuksessa, siellä oli joku rekkulääkäri. Joku poliihäntä lotti. Sillä oli lenkkarit ja varvarit jalassa. Sehän teki ne muistiinpanoisen tietokoneelle eikä paperille niin kuin Ilmarin rinni. Eikä tehnyt bakteerien vuoksi. No, eikä noussut seisomaan, kun minä tulin sisään. Sivutteli koko ajan. Oikein Osaatko sinä sanoa, missä se nyt teki puhuu? No juurikin. Miten sitä voi osata niin vaikeata ammattia kuin lääkärin ammatti? Kun se ei osaa suomen kieli, kun siinä sijaan. Minä en voi mun koko käänni vähän niin. Milloin se ihminen tulee takaisin toivottavasti piiloon. Sinä sen osaat olla ihmiselle kohteeksi. Mahtoi kaverin mieli paho. No, ei joku ihmiseltä voi sanoa sinä, niin se pitää tuntua. Ei tunne kuin se ponskari hänen kanssa, eikä voi tarvita turhakaan pyrkiä lähellä toisia kuin on. Se on vähän samanlainen kuin tuo Vilja, niin se aina haluaa halata nähdä. Kun se halaa, niin se kuuluu makkuukamarin ruodussa. Ja julkisella paikalla me itse. Se kävi huonosti kuin Viljan suhteen. Olit aikanaan aivan varma, että minä en saisi ketään. Sellainen pitkätukkainen luvutokka. Huono Iitä. Okei, helvetin huono. Mutta toisin kävi. Kyllä se tuollaisen kauhukokemuksen jälkeen on itselle jäätelö eskimokosta. Kun se noudattaa järkeä. Se ei mene yli koossa eikä makkeudessa eikä sinne sisälle tunnetussa suklassa. Ai kun tapasit Viljasin vai? No poliihäntä näyttää. Kuulkaa. Oli rahat puhuta kourasta. Ei ollut tämän kylän tyttöjä se myyjä. Oli varmasti jostain Kongosta tai vittunus Gifterin kotimaasta eikä tule. No niin se keväällä ranneliikkeellä pyörätti jäätelöpalloa. Minä puhun sille toisella kotimaisena kielellä, mitä muutama sana osasin. Niin tyttö sanoi, että eihän osaa ruotsia. Hän on Pajupulolta kotoisia. Satsaa kieliin vasta ensi vuonna lukion viimeistä. No, sittenhän minä ostin sen jäätelötöttörön 3 palloa. Mutta minä sanoin sille tytölle, että kannattaa satsata kieliä, tulla tuohon naapuri
naapurin terveyskeskuslääkäriksi, kun siellä ei osata edes suomen kieltä. Ja se on muuten ihan totta. Niin mikä? Et on